Noi, pelataan taas tätä. Nebulous. Jos menis nyt paljon paremmin. Kuolet. Ei, mä oon nähnyt ton noobin joka kerta, missä, kun mä oon pelannut Nebulousa. Se on ihan tyhmä sitten, varo. Pitäis päästä vähän pehmeäksi. Oi. Ihan hyvin menee. Siellä toi noob. Sieltä toi noob aina. Noi noobit on... Toi on se sama noob. Mitä vittu? Tää oli sit voinut ehkä syödä. Hei varo! No, nyt meni hyvin. Hei. Mitä? Ootko syönyt mitään? Aleksi, älä huuda. Se nukkuu, koska se on valvonut koko yö. Kohta kun Hessu tuli, niin mä... Hei, nopea, mistä se hei tonne takahuoneen? Älä jää sille. Fail. Muuten laitatko YouTubeen, koska isä huuteli tossa. Mä pystyn pysäyttämään sen sillä lailla. Laitatko YouTubeen? Hyvin sulla meni, mutta laitatko YouTubeen? Et varmaan. Sitä mäkin. Nyt meni huonosti. Mennään, annetaan kaikki tollekin. Hei siinä 4, mikä se on? Jaa. Mitä se tekee? Eli? Mitä toi tekee? Löytäsin jonkun. Mikä toi on? What? Haven't. Etsitkö sä sen jonkun nyt sitten? Mitä toi tekee? Droppaa siltä kaikki. Massat veti tekee vai? Jopa jääkin. Vai jää hidastaa sitä? Jää pysäyttää se. Ah. Salama sillain kanssa pysäyttää sitä. Entä se äsken sun pullo? Se ampuu sitten tää. Tekee näin. Mitä se teki?